tuolla on Tiina. Se on tää meidän perukkivelho ja suunnittelija. Ja sitten on Noora, toi pipopää tossa. Sitten on Karo pukupuolella ja Minni, meidän pukusuunnittelija, mutta hän on häipynyt nyt jonnekin. Minkälainen hulina täällä on lähetyksen aikana? Osaatko arvioida monta hahmoa Kingissä tulee tämän maskin läpi? No siis viime lauantai tuli 60. Tänään en tiedä montaks tulee, en ole laskenut. Ei varmaan ihan niin paljon. Joo. 57. No siis tässä on huomattavasti enemmän juoksemista ja enemmän tekemistä ja nopeammat vaihdot ja kuin putouksessa. Niin. Et on niinku, tää on ehkä kiireisin projekti, mitä me ollaan ikinä tehty. Et sitä tietty helpottaa se, että me ollaan tehty niinku tällä porukalla niin paljon ennen. Että ei olla toistemme tiellä, vaan jokainen tietää paikkansa. Mutta on tässä on varmaan ainakin 5 kertaa kiireellisempi kuin putous. Kingiin on tähän mennessä mennyt nyt perukkeja varmaan. Jos keskimääräisesti ehkä per jakso olisi 35-40, niin siitä. Siis mä oon tehnyt suurimman osan näistä itse. Että mulla on varastoa, mutta sitten käytetään paljon myös keinokuituisia, mitkä ostetaan. On näyttelijä helpompi runsasiuksisemmaksi tehdä kuin kaaliuksi, koska sitten näillä runsasiuksisilla pystyy peittämään paremmin se oman, mutta sitten tämmöisessä harvatukkasissa ne oma kuultaa sieltä läpi ja sitten pitää ruveta taiteille eri ratkaisuja. We'll be right back.